Kuopiosta. Tervetuloa katsomaan, kun Sauli pelaa luotipelejä. Laitetaan nyt toi tallennus päälle. Niin. No niin, nyt katsotaan, miten aikoo pelata peliä. Vedän tätä mun perussettiin. Ja aika hyvin kivan pelin tästä pitäisi saada. Joo. Daami tonne kivasti parpi kasiin. Siellä se on aktiivinen. Ja lähdekö mä tuota sitten niinku hyökkäämään? Oi, toi ei voi olla hyvä oikeesti. Ei noin saa pelata oikeesti. Noin ei kannata pelata kovin useasti. Täällä on varovasti, ettei kaatuisi kallis lasti. Miten se tässä nyt pelaisi? Pelataanko näin? Nyt on toi, jaksaako tuosta välittää? En mä tiedä, mä oon nyt pelannut vähän tyhmästi. Vois pitänyt jaksaa välittää. No. Tälleen tää nyt meni tällä kertaa. Oikein hyvä peli jossain välissä tätä peliä. Enää ei ole hyvä peli. Joo. Mutta aikaahan nyt ei ole liikaa muille jakaa. Niinpä niin. Sehän voi lyödä tolleenkin pois sitten. Joo. Ja. Katsotaas nyt mitä täällä tapahtuu. Ai niin, siellä oli daamisuissa. Mä en sitä tajunnut. Näistä tajunnutkaan, että siellä oli daamisoissa. Joo. Ei tää nyt kyllä. Avas meni ihan törkeä hyvin, mutta sitten se lähti menee tosi huonosti. Se voi olla, että se meni liian hyvin. Täytyy ehkä tutustua siihen peliin vähän myöhemmin, että mikä siinä meni pieleen. Joo. Niinpä niin. Tommonen. Sä laittoi ratsun väliin. Se oli aika hauska. Hauska juttu. Mulla mennäs lähetti tälle superdiagonaalille, jossa se on aika hyvä. Ja lähdetään hyökkäämään, jossa ei ole mitään järkeä siis. Kokeillaan tuota kuitenkin. Se söi sen ratsulla kuitenkin. No selvä. Sitten hurjaa hyökkäykseen. Ahaa, se näki. Tai en tiedä näkikö. Saatu mun lähetin pois. Tietysti valitettavaa, mutta ei ehkä niin vaarallista. Että mullakin on tätä ätäkkiä tulos täältä näin. Tai mistä se nyt onkaan, ei mulla ehkä ollutkaan sitä ätäkkiä. Mä muistan nyt vähän väärin. Tai luulen vähän väärin. Mä lyön sitä pois. Sitä kun tietäis. Sen kun tietäis, joo. Vähän huonoltahan tää kieltämättä näyttää. Ainakin toi jälkeen, miksi mä laitan sotilasta väliin. Joo. Otetaan nyt 3 virrettä ja 1 missä tuu voitto. Mulla oli ihan niin hyvä. Niin hyvä peli. Mitä peliraportti pitää ottaa, vaan ottaa ihan uusi peli. Eihän tuota samaa kaveria vastaan. Jotenkin tuntuu, että ei niinku mennyt hyvin noi pelit. Mä pelasin vähän väärin, mutta sehän ei haittaa. Nyt tää meni kyllä ihan hyvin mulla. Meni ihan kivasti, juu. Tässä voisi luulla, että olisi mustalla jotain ätäkkiä. Mutta lieneekö sitä yhtään. Ja täällä näin. Ollaan vähän vilkuilemaan, että miten täällä pelit menee. Salaisia juttuja täällä melkein. Joo, tornitossa on ihan hyvä. Oi, miksi sä haluaisi sen vaihtaa? Niinpä niin. Pelinilta tullaan. Ahaa, sitten jätetään mun lähetti kiinni, tai ainakin yritetään. Oho, avataan tuo diagonaali, se kyllä sopii mulle erittäin.
tommonen. Toi on pakko olla aika dankerossi. Miksi mä noin sen pelasin? Mun pitää ottaa C4 ehkä. Sitten yrittää jotain tota... No, mouse freeze tuli sieltä. Sitten tuli mouse freeze. Ai siellä on joku haarukka. Kanoita laskeskelee. Hei, tuo on mun tuolla ihan hyvä shakki. Joo. Tippuu takaisin toi nappula ja sit lähden tuolta hyökkäämään. Mutta mistä minä tulen? Ja torni pois. Kiitos ja hyvää päivää. Ja sit mun pitäis voittaa toi peli. Nyt mä tuon syömään tän sotilaan ja sitten mä hävin tän ajalla. Tai sit mä voitan pelillä. Yes, voit. Kiva. Se oli vähän tiukkaa. Luotiakin nopeammin. Niin tota... Kyllä se singattelee G4 aina välillä. Mä nyt pelaan ehkä... Kiva nähdä Murtsubovi. Pelataan nyt vielä yksi kokeiluyritys täällä näin, että... Miten tää nyt menee tää supersiirrot täällä näin. Tää on todella dankerossi. Joo. Katsotaas, syötinkö mä upseeri? Ehkä en. Melkein luulin. Syötin upseeri. Näet äkki karku, että syöttäis niin pahasti upseereita. Joo. Näin. Se pois. Voi saada nyt jotain höökiä jostain. Ehkä saan, ehkä en. Joo. Lähetti tuli. Kun mikä toi ratsu, kun toi nyt olikin toi nappu. Välillä ei näitä nappuloitakaan erota, että mitä ne nyt oikeastaan on. Mikä toi ratsu tuolla tekee? Siitä ei yhtään mitään siellä. Oho. Siellä on tollanen uhkaus. No, suojataan se nyt sitten. On kyllä pelannut aika huonosti nämä nappulat. Ei kerrota sitä vastustajalla. Tai ehkä se sen tajuaa, vaikka ei kerrokaan. Hei, tuolla on tommonen. Jes. Alkaako peli kääntymään? Sitten pikkuhiljaa. Minä toi ratsa tuolla teki tuolla PK. Siitä ei ole mitään siellä. Mitä ihmettä mä täältä? Niinpä, mä ihmettelin mitä mä tohon pelaan. En mä todellakaan tiedä. Ei mä noin pitänyt pelata apua. Apua. Ai, hyvää joulua ja kirvesvartta. Joo. Mennään syömään lähettiä ja voitetaan. Oho, se ei halunnut antaa mun syödä sitä. Mutta miten on? Riittääkö aika? No kyllähän se riittää ainakin pattiin. Ai. Siinä oli hyvän näköistä settiä, mutta jotenkin mä vaan pelasin tosi tyhmästi. Otetaan nyt vielä yksi. Mä yritän päästä tuolle 2100, se varmaan onnistuu tässä. Helposti. Aha, se ei kelvannut se sotilas. No nyt se vähän... Nyt sitä vähän harmittaa, kun ei kelvannut sotilas. Onks toi uhraus? Kyllä se on uhraus, mutta... Joo, mennään tonne. Sotilas sinne. Ai se oli naamilla. Jännää. Joo. Kyllä, niin mä katsoin, että jos se jättäisi daamin kiinni, mutta se ei ihan jäänyt kiinni. Melkein. Vähän oli yritystä tosiaan kiinni. Kunkkuasema meni vähän riakalle, eikö toivottavasti sillä on merkitystä. En kyllä tiedä, onko sillä merkitystä, mutta toivossa aina hyvä elää. Varsinkin kun mulla on torne, pääsee nopeasti tuonne. Sillä on joku tuommoinen mattikuvio tuolla.
Haitanneeko noin pussimatit mitään? Se bussit on hukassa. Joo. Katsotaan, meneekö se ratsu tonne G3. Sinnehän se meni. Sitten mä pelaan tota... Mitäs se nyt tolleen pelas? Miks se nyt tolleen? Hetkinen, nyt mulla tuli vaan laskuvirhe pankissa. Mulla, mulla on kaksi. Kahden, että noin tornit tonne G-linjalle. Ei ne ollutkaan. Tästä, tuleeko tästä? Tästä voi tulla jotain. Tästä voi tulla jotain kivaa. Tuli joku nappula, mutta ei se nyt paljon lohduta kylläkään. Mä nyt haluan uhrata laadun, koska mulla on toi lähettisakki, jota mä en todellakaan nähnyt, mutta joka mä nyt näin. Joo. Taas vielä yksi sotilas lisää, sit vaihdetaan kaikki pois. Onks tässä sotilas loppupeli mun voitto? En mä tiedä, onko se mun voitto. Mistä sen voi tietää? Sitä on aika huono tää loppupeli. Paitsi että nyt se vähän auttaa. Noin, ja sitten mennään tuolta. Mä voitin ajalla. No niin, kiva. Oli se vähän sellainen ja tällainen. Kaksi virhettä, yksi munaus. No joo, mä ajattelin nyt pelata. Otetaan nyt yksi vielä niin tosta. Tälle keskiviikon ja Matin päivän kunniaksi. Hyvää Matin päivää kaikille, kun Matin päivä niin on Matin Glanssakker suuri juhlapäivä. Tänään kaikki matit ovat hyvin, hyvin tota, juhlistettuja. Joo. Kiva, kun saa ton lähetin pois. Se on aina mukavaa, vaikka siinä vähän meni aikaa. Niin kuitenkin kiva, kun sen sai pois tosta kuleksimasta. Ei tarvi sitä lähettiä varoa, että se tulee. Mutta tuolla on tuo ratsu F5, joka on vähän ärsyttävä. Joo, ei tässä nyt niin järsyttävää oo. Otas tuolta. Sitten vedetään toi daami tonne A5. Ja se yrittää hädissään tuo jotenkin pärjäillä. Tuli tommonen ratsusakki. Onko se nyt niinku vaarallista? Mikä se nyt niin vaarallista on? Mitäs se nyt tolleen pelailee? Hetkonen. Tää ei mene kyllä ihan niinku by the book, paitsi nyt menee jo vähän paremmin, kun se vähän auttoi ehkä mua. Jaa, tällä lailla tällä kertaa. Joo. Oho, siellä on sotilas suissa. Niinpä niin. Se huomasi. Ei mikään turha pelaaja olekaan. Häh? On vieläkin sotilas suissa. Nyt menee enemmänkin upseereita. Eihän tämän tälleen pitänyt. Ja siellä on Mattikin vielä. Ei näin. Menee hyvin avaa. Yksi virhe, kolme munaus. Jaa. No jos nyt yhden vielä ottaa, sit pitää lopettaa. Sitten saisi voitoa. Aina se on aina se. Tää on aika paha tää pikasakki, kun ajattelet, jos voittaa, niin tota hippoo. Siis joku hippo, oliko se joku sivustointijuttu, kun mä en edes tiedä mikä on hippo, kun mä vaan tiedän, että hippo semmoinen kerho on, että se on tuolla pankissa semmoinen hippokerho. Onkohan se, kerros nyt mikä on hippo, kato kun mä oon niin nopo näissä avauksissa. Mikä on hippo? Onko se hippo nyt joku sellainen virtaepo? Hippovirtaepo. Niin, mä mietin tota just, että mitäs tohon tulee. Kokeillaan tollasta. Hippovirta, hepo. Jos vaihdetaan kerran ja sitten vedettäis... Mitä me vedetään sitten? Mä en tiedä. Siirtoja ne... Hyvätkin pelaajat tottelee. Mulla toi lähetti semihyvä tossa kyllä. Semihyvä. D6. Niin tota, napitellaan tolleen. Okei. Hippopotamus. Mutta tämähän on vähän huono tää mustan pelitapa.
varmaan tuota suurta niin kuin voitto riemua. Se voi tehdä pitkän linnan. Ei se halunnut. Okei, no mä teen pitkän linnan. Sähän ei halua tehdä, niin mä teen sen. Aini siinä se huono, mutta F7 tippuu aika lailla. Harmi homma. Mulla on primitiivinen uhkaus. Torni lyö pois ja sen mä nyt tein primitiivisesti. Oho, nyt ei oikein mene niin kuin ehkä ihan parhaasti. Missä sitä aloin kuin Matti? Mä en löytänyt sitä, niin mä nyt pelastan tuon torni. Ui, mikä hyökkäys. Nyt tässä on kyllä vähän tätä aikaa, aika vähän. Niin pitäisi yrittää saada sitä Mattia vähän nopeammin. Ai niin joo, tuolla oli toi. Eihinkään mä. Mä ei. Ai. Mä jotenkin unohdin, että oli aikapeli. No, en mä nyt silleen unohtanut, mutta unohdin katsoa paljon mulla aikaa. Sitten oli aika vähän ja sit meni vähän tiukoille. Tässä oli kaksi munausta. Aha, ei, siis jos ei ole yhtään virhettä, joka on siis pienempi ongelma kuin munaus, niin kyllä sillä voi pärjällä. Eli hipo saa 6B6, tolleen, joo. Kyllä mä nyt oon nähnyt ton, joo. Eikö toi ole toi toikkasysteemi? Yksi toikkanen, joka pelaili, vieläkin pelaili sakki jonkun verran, niin se pelaili aina tohon tyyliin ja varmaan vieläkin pelaili. 80-luvulla pelasi tohon tyyliin ja valkeilla etenkin, varmaan mustillakin. Ja sehän oli vissiin toi joku liigapeli viime helmikuulta, niin siellä Kalle Kiikkiin vastaan niin vahingossa vissiin toi Clement Schütze pelasi jotain ton tyyppistä setupia. Ei nyt ihan, mutta siis sellaista niin todella oudon näköistä. Niin.